Eli moi kaikki. Joo, kuulostan kaveraalliselta. Mutta siis tää on mun eka video, niinku Move-video, missä mä sit puhun, koska mulla on se yksi Snow-hotelli. No mitä se puheen siinä väpättää? Munat on valmiita. En mä nyt viitti ottaa. Eikö se on maito on valmista? En mä. Heidei siis. Joo. Eli siis tämä tyyppi tässä näin on minun tyyppini. Ja siis mä oon vähän seurannut näissä mun videoissa siis silleen, että kun mä rekordaan vähän täällä niin sitten mä sekosin kokonaan. Ja joo. Eli voitteko te auttaa mua Famessa ja sitten vähän niinku katsomaan elokuvia, koska te saatte sit siitä myös tarkoissa ja minäkin saan niistä. Ja mä sain, tai varmaan 10 videoa sitten sai se ääni, mutta sitten mä innostuin tosta ihan kauheasti. Eli mä kerron ekaksi tästä mun tyypistä. Tässä näin Janina XD. Jo kauhean pitkä nimi, mä tiedän sen. Eli mä olen tällaiset perusteellisen kivät vaatteet, vaihoin just. Ja sitten täällä on Greta XD, minun Irl, oikeassa elämässä ystäväni. Ja kattokaa se Artta ja auttakaa sitä Famessa. Siis te ette kyllä tiedä, että millä tasolla se oli, kun se aloitti. Tai sit kun se niinku, mä olin niinku 9 levelillä. Ja mä pääsin vasta niinku, minä päivänä mä pääsin 9 levelille? Siis 10 levelille, mä mietin. Mä pääsin 10 levelille ehkä vasta 2 päivää sitten. Ja tää on niinku 13 levelillä melkein 2 päivää sitten. Tai siis silleen jännästi. Kun sitä autetaan ihan kauheasti. Ja Gretakin on tehnyt näitä videoita. Tykätkää niistä niinku YouTubessa, että kaikki ei varmaan ihan tiedä mitä ne on. Mutta mun mielestä ne videot on silleen, että siinä on sellainen jännä merkki. Niinku odottakaa, mä laitan tänne. Miten mä laittaisin sen? Tällainen merkki. Ja sit siinä lukee silleen varmaan, että Greta höpöttää ja silleen. No miksi nää pakottaa mut kirjoittamaan jotain? Ihan tosi ärsyttävää ihan oikeesti. Siis todella ärsyttävää. Joo. Eli auttakaa Gretaa. Mä voisin muuten antaa sille nimmu. Vai niin, 21 minuuttia. Siis mä oon taas rekordannut melkein siis niinku, sillä yrittänyt rekordaa 10 minuuttia. Ihan kauheeta puute. Ai vitsi. Ja voitteko te ostaa mulla vaikka Toikalta jotain, Toikan tyhjäksi vaikka joskus, koska yleensä mulle ei ole koskaan tehty niin, tai antaa mulle erkkaa, koska mulle ei ole koskaan tehty niin. Ja jos kukaan ei tee niin mulla, niin en mäkään tee, koska mä saan sit joskus vipin vielä. Mun on turha sitten mitään tehdä niinku kenenkään hyväksi. Että silleen. Eli täällä on mun toivellista. Onks tää ihan tyhjänä? Niin. Ei, hyi, mitkä vitsiin kengät nääkin on. Joo. Mikä vitsin paita toi on? Eli joo, mulla on kyllä tossa rahaa. Mutta käytän se sit, kun mulla on se 2 tonnia, koska mä haluun kerätä nyt paljon sitä rahaa. Ja sit täällä on tällaiset ihanat hiukset. Mä rakastan näitä ja näitä. Eli mä haluaisin tällaiset. Joo. Eli täällä on nää saadut lahjat mulla. Ja Hanna Pakarinen on sit niinku mun tyyppi. Joo. Ja sit kun täällä on nää annetut lahjat, niin täällä on Toffe-murulle tämmöiset kauheat kengät, mitkä mä sain yhdeltä tyypiltä. Keneltäs mä muuten sain? Keneltä mä sain? Mariska 007. Ja anteeksi Mariska, mutta minä en pitänyt niistä. Mä en muista, että kuinka se Mariska olitkaan. Mä en muista yhtään. Mä annoin ne sitten tolle.
Ja sitten tää Jonne 107. Kuule, vihaa sua aina. Miten sä voit olla tollanen ihan oikeesti? Ekaksi on silleen, että mä oon silleen, että alaks. Ja se on silleen, joo. Niin sit me niinku alettiin. Niin sit sä ette kuule tiedä, mitä se teki mulle. Sit se niinku, se vaan jätti mut silleen. Koska joo tässä on Aino, joka tyyppi. Mut siis ihan oikeesti, mä en oo ostaa sille tällaisen. Ja sit tässä on minun ystäväni taas kerran, Irl, ystäväni, ja esittelen teille kaikki. Eli tää on Blue, tää on hyvä tyyppi, tai oli silloin, mutta joo, joo. Maria, ai. No, se niinku kävi mun tyypillä ja otti nää housut multa. Ja silleen. Ja sit se otti nää toiset portaat. Nää housut. Tai mä oon saanut takasin. Tän paidan. Tää oli ihan ylikallis. Ja nää hiukset. Ja mitä muuta. Sitten ton paidan ja tän. Koska puolet on kyllä mun tyypeiltä. Mun ne oli ihan ylikalliita. Se niinku se otti tän. Ja tää maksoi niinku jotain. Ehkä tonnin. Noin. About. Niin vitsi se ottaa päähän. Kun tehdään niin. Mutta siis mennään iloisempiin asioihin. Auttakaa vaikka tätä Beyoncéta. Tai mä kysyin siltä, että haluatko tulla tähän YouTube-videoon tai jotain sellaista. Koska niin. Joo, mä kirjoitan täällä haluaks, että vois laittaa muuten jotain musiikkia soimaan tänne teille YouTubesta vaikka. Ei kun sit saakaa vaan lagaa, no ihan sama. Mä laitan, että haluuks, että joo, että sellaista. Laitetaan jotain hyvää täältä YouTubesta. Mikäköhän olisi hyvä? Joku Skrillex. Din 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 din. Joo. Ei nyt Skrillexia ja ei Skrillexia. Laitetaan vaikka. En mä tiedä mitä laitetaan. En mä tiedä. Mitä me laitetaan ihan oikeesti? Mä en tiedä. Täällä on niin paljon näitä lauloja. No, laitetaan vaikka joku vitsi Berliin. Mä en osaa oikein mä en tiedä, mikä se laulu. Onko se tää Berliiniin? Mä en tiedä. Nyt se vastaa mulle. Joo. Joo. Eli tässä on Beyoncé. Ja auttakaa sitä 12 levelillä. Se on kai ihan hyvä tyyppi. Mä en tiedä sitä niinku Irl. Ja pyytäkää se vaikka kaveriksi, jos haluatte tai jotain. En mä tiedä sitä nyt Irl tai silleen. En mä tiedä, että haluatko se kavereita tai jotain. Antakaa sille nimmuja, auttakaa sitä. Ja silleen, että täällä on kivoja vaatteita. Niinku tässä näkyy muotitietoinen. Din! Ja laitetaan ekaksi tää joku tää vaikka tämä Victoria, jos sä päädyt Berliiniin. Mä en tiedä mikä tää on.
Katsotaan tää. Mä en oo ikinä kuunnellut. Todella hieno. Joo. Täällä on jotain musiikkia. En mä kuule mitään. Joo, se ei varmaan kuulu sinne, mutta toivottavasti näette jotain. Aika hyvä. Tää on tosi hyvä, ihan oikeesti. Siis ihan oikeesti tosi sikaa hyvää. Ehkä pitäis laittaa vähän hiljemmalle. Joo. Joo. Eli mennään pelaamaan vaikka jotain. Ja sit mulla on niinku Snow hotelli, se tyyppi myös. Täällä on Snow. Mäkin sillä ei nyt lakaa vitsi puhelin sitten, kun mä oon puhelimen netillä täällä, niin mä en todellakaan halua, että niinku jotakin lagaa, koska ja tää täällä on vähän liian kovalla taas. Joo. Että joo. Mä laitan tän tänne mun lemppareihin nyt. Joo. No. Eli minä puvustukseen vaikka sitten. Joo. Tällaista tylsää. Ja siis mä voin näyttää sit sen mun yhden videon, minkä mä oon jo tehnyt sieltä Snow-hotellista. Joo. Että silleen. Tilatkaa sitten, sitten joskus tonne YouTuben puolelle, niin sitten siellä voidaan sitten vähän pälättää muusta asiasta. Ja sori, jos tästä tulee liian pitkä, mutta paljas jalka. Oi vitsi, mä pelästyin. Joo, siis mä en oikeesti puhu tälleen, mutta siis joo. Kato, kun mä oon vähän kipeänä ja tälleen, niin mennään vaikka sekoile ostarille. Ei sinne viitti mennä, kun siellä on niitä jotain nuomeja. Ei pahalla mitenkään, mutta siis ihan oikeesti. Tää musiikki on ihan oikeesti hyvä, ei pitäis kuunnella. Koska tää sit on silleen, tää on ihan uusi kokemus. Joo, mä oon tällainen lol. Sellaista. Mennään ostarille. Täällä on kivaa. Okei. Mä sanoin just, ei mennä ostarille, siellä on noopia kaikkea. Mut, hui vitsi, mä pelästyin tosta äänestä. Joo. Tää on hyvä laulu. Ihan oikeesti. Siis mun ei pitäis kuunnella tuota. Mä vaan pälätän jotain kakkaa teille. Okei. Mun on pakko ottaa nyt toi. Okei, nyt se loppukin varmaan. Siis täällä on joku siis onks täällä niinku täällä on jotkut vitsin jotkut vitsin ihan sama. Mä en tiedä mitä nyt lauletaan. Kun siis mun mielestä täällä on yksi sellainen laulu, mikä niinku on soinut mun päässä viikoittain silleen. Onko se joku vitsin perjantai? Koska sillä jotenkin se on sellainen perjantaina ei tai toistu enää koskaan. Mä en muista, että mikä se on. Ihan oikeesti. Onko se tämä? Koska mä en ihan oikeesti tiedä taas. Tää et nyt lakaa puheliseni. Laitat sen netin nyt päälle sieltä. Joo, mä oon ankara mun puhelimelle. Jippi, joku tuli paikalle. Ai niin, kun mä oon täällä vitsin paikassa. Mustisukka 02. Hei, kato mäkin on. Mä oon 202. Joo. Mennään kattoo täältä se video. Voi vitsi, kaikki pyytää. No, otetaan vaikka täällä, että laitetaan vaikka, että voi vitsi. Noi äänet on hyvin ahdistavia.
muistaa